Okei. DVD, check. Next stop. Missä on aurinko, koska mä oon niinku... Tää sama aamu on kestänyt hirveän pitkään tässä, mutta... Eipä siinä. Sitten mennään kemian tunnille. Lähestytään portaita. Ja... Hei! Älkää tönikö! What have you got here? Twitch? Don't call me that. True North. Ton lempinimi on Twitch, selvä. Guess Nathan Prescott made the shit list. Oh wow. This is some really weird crap. Prescott oli joku ihan ihme tyyppi. Mitä sillä on tuossa kansiossa? You're such a loser. Te olette molemmat ihan luusereita. Ei tarvitse kilpailla siitä, että kumpi on luuseri. Musta tuntuu, että mä saan kohta taas taistella tuota vastaan loukkauksilla. Tässä on oikein kunnon hyökkäykset menossa. When your dad closed it down, and you want to talk shit to me? Leave Nathan alone. You know something, Prescott? I'm gonna do you a favor. You can't be a part of the team and be into this stupid crap at the same time. Tää ihmettä. You're a piece of shit. I am going to kill you. You guys. Siis Prescott on oikein kunnon vihainen tyyppi. Ja mun pitää auttaa. Miksi? No, autetaan sitten, koska mä tykkään tosta taistelusta. Jos sitä nyt semmoseks voi sanoa. No niin, mitäs mä sanon sille? Häivy. You're actually standing up for Nathan Prescott? No. Nathan on liian helppo kohde. Which I hear is pretty small. You're such a crazy freak. Mind your own business. Ei vitsi. Tiedätkö sä mikä on hullu? Is that you haven't been held back yet? How is that possible? You want a piece of this? Juu, ei kiitos. I don't want a piece of that. I just want us all to get Kaikkien pitäis vaan tulla toimeen. Ei se taisi voittaa tän. Ei. No game, huh, Chloe? Ei vitsi. Mä hävisin. Mä olin liian kiltti. No. That took me months to put together. Quit the team, Twitch, for your own good. Mä haluan yrittää uudestaan. Ei sit. Shit. Next time, mind your own business. No sorry, mä yritin auttaa. Are you all right? Thanks for sticking up for him. People think just because Outo kävelytyyli tolla niinku vartijalla. Moi. Everything okay here? No kaikki ei oo kunnossa. No problem, Skip. Okei, pääsinkö mä nyt sinne niin kuin tunnille? Ehkä. Äiti laittoi viestiä. Kiva, että me juteltiin. Tietää, että mä niinku teen parhaani. Voinko mä vastata siihen? Mäkin tykkään susta äittä. No ei sitten. Okei. That pic would actually make a sweet tattoo. Ei ois kyllä hieno tatuointi. Wow. Moi. Oh, good. You're here. Totta kai mä oon täällä. Missäs mä oisin? I do beseech you, chiefly that I might set it in my prayers. Aha. Is your name? Onks tää sen niinku teatterikerho harjoitukset? Vähän vaikuttaa siltä. Good. Oi, toi on söpö toi.
indeed worth what's dearest in the world. Many a lady I have eyed with best regard, mm-hmm. many a time had listened to, many a time. Toi ei oikein muista sen noita vuorosanoja ilmeisesti. Hath I listened to? Hayden, you're killing me. You've had weeks to sorry, Mr. Sillä on ollut viikkoja aikaa opetella ja apologize to your scene partner who's been very accommodating and to your other fellow actors and most of all to yourself. Mr. Keaton, sorry to interrupt, but does this look better? I had my mom take it in a bit. Näyttääks nyt paremmalta tää? Ai se on se Rachel, mä en edes tunnista. This is getting as surreal as last night. Looking ilmeisesti good, näyttää hyvältä. Very cool. Exquisite Rachel as always. Mr. Keaton, I'm still having trouble with my affections are then most humble. I have no ambition. Miksi mä seuraan tätä niinku näitten harjoituksia, koska mun piti mennä kemian tunnille. Especially because I just straight out told her I've been banging all the ladies. Yeah, that is. We've talked about that line forever. We need a fresh perspective. Ai mä joudun auttamaan niitä tässä. The question is, are Miranda's feelings of instant passion for Ferdinand just inexperience in dramatic circumstances or has she actually just met the love? Eli onko se löytänyt elämänsä rakkauden vai? Miranda on idiootti. Miranda's an idiot because falling in love is stupid. Tosi nuori. Okei. Actually she's about 15. So your point whoever you are. 15-vuotiaana elämänsä rakkauden löytäminen. Kyllä jotkut löytää. Aika harvinaista kyllä. Thanks Mr. Keaton. Later. See you later guys. Oh no. I have first period okay. improv with a class full of freshmen now. Rachel, miksi me hengataan niinku yhdessä? Hämmentää. Okay. So sitä mäkin mietin, että miksi tää tyyppi on täällä. Vyö pitää siepätä laukusta. Yeah, sure. Missä okay. laukku? Get the belt. Don't say any tuolla ilmeisesti. Shit and don't, like, hieno laukku. Onko se jotain muuta mielenkiintoista? Toi ei näytä vyöltä. Rachel looks so happy here. Joo. There's Rachel's belt. Siinä löytyy vyö. Ja sitten kohti Rachelia. Täällä on jotain niinku juttuja. Times are hard for elite private high schools. Siis kyniäkin varten rahan keräys. If I'd known acting meant getting to play with weapons, I totally niinku osaistua tähän teatterijuttuun, mutta tuolla kun muistilappu. Sometimes you just gotta turn up the heat. Eli täällä on selkeästi niinku joku kynävaras liikkeellä. Joku toinen lappu. I'm gonna guess it's from. Moi Rachel. Is this your belt? Täällä on tää sun vyö. Thank you. Viedään se sille. Se ei ojentanut niinku kättään tossa vaan. Moro. Se on hieno niinku vaatejuttu. Thanks. So, did you bring flowers for my dressing room? En tuonut kukkia, vaan pelkästään tää vyö. How about a belt instead? Perfect. No niin. Vyö annettu. I'll let you finish changing now. Sittenkin niin awkwardia. Okei. Chloe Price. Rachel. Vähän revenny paita, mutta mikäs siinä? Was amazing. Viime yö oli ihan kiva. Hyvä bändi. I'd never seen Firewalk live. Pretty fierce show. We'll have to do it again. To tell the truth. Joo, voidaan tehdä uudestaan. I went to bed last night wishing it never had to end. But then I thought, why? Why does it have niin, miksi sen pitäisi loppua? Yrittääks tää Rachel niinku iskee mua tai niinku what? Koska jotenkin vaikuttaa siltä. Exactly.
How would you like to join me on a little field trip? Mut se kutsuu mut jollekin luokkaretkelle. Fuck yes. Todellakin. I was born to ditch. Let's get the hell out of here. Mihinkähän me ollaan menossa? Jaa. Mielenkiintoinen juoni, mutta mä silti haluaisin sen kameran koko ajan. Vesitorni. Koppero. Hei, onks tää se romuttamo juttu, missä niinku oltiin joskus? Ei. Ei, mutta on me tässä ihan oikeassa paikassa oltu joskus. Oikeassa paikassa. Oikeasti, miksi mun sanat on tänään tämmösiä? Hypätäänkö me tohon junaan? Joo. Hopi hopi. Jes, päästiin matkaan. Where does this thing go? Mutta mihin me joudutaan? North? Pohjoiseen näyttää menevän. Kunnon seikkailu. Mitä ihmettä? Ihan hienot maisemat kyllä. Elliot laitto viestiä. Ai niin, mun piti olla siellä kemian tunnilla. Olisikohan tässä ollut joku tapa, miten mä olisin päässyt oikeasti sinne niin kuin kemian tunnille? Voi Elliot. Mitäs istua, mutta katsotaan ensin näitä juttuja, mitä täältä löytyy. Sipping label. Nathan's dad is a Terminator. Okei. Totally checks out. Mitäs täältä löytyy? I feel pretty confident there's going to be a dead body. Luultavasti ruumis. Tom, mä ilmeisesti otan niinku itselleni istujalustaksi. Melkein tippu. Vissi aika painava. Istutaan alas. All right, Chloe. You're on a freaking train with Rachel. Tää on kyllä jännä niinku. Tää mun hahmo ihan vaan niinku panikoi silleen, että hei, tossa on toi hirmu suosittu tyyppi. Mitä väliä? Miksi mua hermostuttaa? Okei. Pitäisi jo puhua jotain kyllä. So, what is wrong with you? Ei oo mikään vialla. En oo hermostunut. So, it's kind of weird that we're hanging. On tääkö aika outoa? You mean because I don't hang out with anyone and I don't have any friends? You have friends. Well, I used to. Friend, singular. Her name was Max, but she left for greener, more northern pastures. Why Max? Miksi lähdit pois? That sucks. Mr. Keaton. I didn't mention it earlier, but you seem to have some kind of Jedi mind powers over Mr. Keaton and the theater crew. You mean when we were talking about true love in the play? Joo, toi on aika hyvä ihmisten kanssa ilmeisesti. Pystyy suostuttelemaan itse. Kaikkea. You will get on this train. Rämö, hist. Tää mun pieni hauvani haluaa aina niinku maata mun jalkojen juuressa, kun mä oon tässä koneella, ja se niinku ei tykkää, jos mä annan sen nuolla mun varvasta. Kyllä tarvii vähän enemmän. Kerro lisää. No ei toi tiedä sen tarkemmin kuin mäkään, että mihin tää juna on menossa. Tai varmaakaan. Jotain hauskaa pitäis tehdä. Flirttailla? No kokeillaan. Okei. Eipä siinä. No niin, mitäs hauskaa pitäis tehdä? Kaksi totuutta ja valhe. I think we should play two truths and a lie. It's a game where each person offers up three facts about themselves, two of which are the truth, okay, and one of which is a lie. Right. Tähän nää tän kaksi totuutta ja valhe on sitten tällä kertaa. Kuulostaa hauskalta. Käytä. You're on.
Kerros nyt. Sitten tulee tunneli, joka on paljon kapeampi kuin toi. I'm ambidextrous. Second, I was born in New York, the land of fashion and Broadway. Olisiko se syntynyt New Yorkissa? Ja sitten kolmas juttu. En ole käynyt New Yorkissa. No en mäkään kyllä. Jos mä voisin matkustaa ihan mihin tahansa, niin... Kathmandu. Ei olisi kyllä niin kuin mun vastaus ollut. Rachel haluaisi kiivetä niin kuin Mount Everestille. No ei siinä mitään. Niin on se kolmas juttu. Kerros nyt. My third thing? Two truths and a lie. You say three things. Right. I'm a Leo. Meow. Olisiko se leijona horoskoopilta? Okay. So, ambidextrous. Born in New York and... Mä veikkaan, että se New York-juttu on valetta. So, which is the lie? Koska se selit siitä eniten. Kokeillaan sitä. You seem more like a Cali girl to me. Damn, Price, not bad. Long Beach, in fact. Mä olin oikeassa. Se on Long Beach siltä kotoisin. Mä oon ollut Long Beachillä. Se on ihan kiva paikka. Nothing to compare it to, I guess. Okei. Then we'll have to change that one day, won't we? Jostain me istutaan niinku junassa matkalla johonkin. Okay, your turn, Price. Mitkäs mun kaksi totuutta ja valetta on? Something about myself. Mitäs mä kertoisin itsestäni? Should I start things off with a lie or with the truth? Or should I cheat? Totuus vai huijaus? How good she really is at this game. Kerrotaan vale. Mä oon allerginen kissoille. Okei. Okay. Kerrotaan totuus. Hei, mä haluun nähdä mitä noi valheet olis. Aina on ne samat. Totuus. No country-musiikki ei kyllä saa mua oksentamaan, koska mä tykkäsin siitä, että mitä mun äiti oli, joku isi soitti siellä niin kuin, autossa. Tiede on kyllä kivaa. Se on ihan totta munkin mielestä. Ja Neil deGrasse Tyson on ihan mahtava tyyppi. Ja uusi totuus. Mä halusin olla merirosvo pienenä. Se ei kyllä pidä oikeasti paikkaansa. Enkä mä kyllä oikeasti allerginen kissoillekaan. Noni. Mikä oli vale? Hella? Who says that? It's a Cali thing. Anyway, I think I have your number. No, kerros mikä oli valetta. Joo, kyllä mä halusin olla merirosvo. Plunder secret treasure. Did I mention my love of booty? Okei. So, pirate. Obviously true. Ruvetaan oikein kunnolla flirttailemaan tuolle. Katsotaan, miten käy. No, mutta mikä oli valetta? Se ei usko tota. You're saying failing chemistry means I hate science? Or that Blackwell doesn't inspire your best work. Blackwell on aika ihme paikka kyllä. Filled with shit, where shitty people go to be shitty to each other and themselves. Tell me how you really feel though. Anyway, school sucks, but you love science. Okei, se usko tuonkin. Mitäs sitten kissa juttu? Which brings me to your alleged cat allergy. Alleged? I'm calling lie. Sanoit, se on vale. I mean, maybe you're allergic. But I've passed by your locker a few times. And I've seen that old photo of a cat you keep in there. Sen nimi oli kissa. Eiku sen kissan nimi oli Pongo. Sen nimi oli kissa. Hyvin meni. Yeah. My dad died 2 years ago. I thought everyone knew that. I meant Bongo. Niin mitä Pongolle kävi? Oh my god, of course, that's what you meant. I'm so sorry. Hey,
That's okay. Awkward moment of the year. Definitely. So, if my math okay. is correct, se oli oikeassa. You told me two truths and one lie. What? You expected me to cheat? Winners niin, make their own rules, Chloe. You are crazy good at this. Miksi mä oisin valehellu? A lifetime of studying the human condition. No, kyllä mä oon ihan vaikuttunut. I'm impressed. I bet it's hard to impress Chloe Price. I'm gonna feel good about that one. When your dad is okay. the district attorney, I guess lying is... Ah, sen isukki on joku asiaajaja, mikä lienee. Seriously. I know who to call if I need to get out of a ticket then. Not that I have a right of my own. Car first, embarrassing okay. number of moving violations. Hei, voisiko tää junaa ajanut jo niinku, hey, loppuun, koska mä haluan tehdäkin jotain. Trusting you? You played the game. No mä luotin suhu, kyllä. Mitä vikaa on merirosvoissa? Eye patches are so cool. And rum is delicious. I guess. You opened up a lot. That's all. It's ihan hyvin mä kerron juttuja. Hate to break it to you, but Chloe Price is not exactly renowned throughout Arcadia Bay as a bastion of trust and empathy. Yeah. No mä luotan suhun. I'm just not really into touchy-feely shit. But I feel like I can trust you. Yeah? I got on this train with you, didn't I? Fair point. Niin, no, mitä syytä olla luottamasta tuohon? Niin, mitä ihmettä? Wouldn't mind listening to some music. Joku musiikki olisi kyllä kiva. Kännykässä vaan soimaan. Jaetaan Rachelin kanssa musaa. Hey, wanna listen? Aika sulosta. Okei. Okay. Ai että. Oikeesti mä haluan, että olisi kesä. Okei, okay, joo. Loppukuuntelu. Se siitä.